No nyt mä kysynkin yhden kysymyksen, mitä hän ei tiedä. Mistä tuli nimi Isku? Mistä nimi Isku tuli? Isku tuli tuota sodan jälkeen aloitettiin tekemään tuotteita ja tämmöisiä iskeviä tarjouksia asiakastarpeeseen. Ja sitten kun Isku lähti perustamaan jälleenmyyntiverkostoa ja mietittiin, että mikä se nimi on firmalla, niin siitä syntyi sitten tämmöinen iskevät tuotteet, niin tämä Isku syntyi siitä kauppaketjun nimeksi. Okei, aika hyvin on perillä. Musta se on hieno nimi, se on, siinä on niinku ihan selvä vivahdeero, esimerkiksi Asko. Se ei kuulosta oikein miltään, mutta varmaan tuo Isku myös, niin just sotaa lähellä siinä ja näin, niin sieltä erilaisia mieleyhtymiä, ainakin mulle tulee. Niin. Mutta tota, nimi on hyvä, lyhyt ja ytimekäs. Kyllä. Se on hyvä, kun mekin voidaan sanoa, että me ollaan Iskussa. Aina. Nimenomaan. Joo. Tuo ei tullut vielä. Tuohan pitää paikkansa kyllä. Joo, joo.